Terve! Tervetuloa kasvinsuojelujakson pariin. Tässä jaksossa varmaan käydään Hanneksen ja Annin kanssa katsomassa, miltä mun kasvustot näyttää. Varmaan kohtapuoliin kurvaavatkin jo pihaa ja suunnitellaan vähän tulevia toimenpiteitä, vaikka toki ruiskutukset on jo aloitettu, mutta kasvukausi on vielä kesken ja toimenpiteitä riittää tehtäväksi. Tervetuloa mukaan! Täällähän mallasohra näyttää hyvältä. Joo, kyllä tää tällä hetkellä vielä näyttää mukavalta. Kylvöt saatiin hyvissä olosuhteissa tehtyä ja kosteutta oli ja orastuminen oli tosi tasasta, mutta nyt alkaa sitä vettä jo kaipaamaan ja tuleva hellejakso on kyllä tosi stressaava kasvustolla. Just. Onks tää muuten mitä lajiketta? Tää on harbingeria. Se on ollut viljelyvarma lajike meillä. Aivan. Mitäs täällä on rikkoja? On ainakin mataraa. Peippiä. Ja pillikettä ja savikkaa. Savikkaa, joo, näyttäisi olevan. Oliko sulla mitä ratkaisuita ajatuksissa? No, pikkasen täytyy reseptiä siirtää hellävaraisempaa suuntaa tosiaan, kun niitä 30 helteitä on tänne luvattu. Että tähän on ihan, meinasin, että tuuleria ja sitten MCPA:ta ja vähän ravinnetta ja sitten tautitorjunnaksi Priaxori, että pikkasen jos malttaisi odottaa vielä, niin pääsisi sillä yhdellä tautitorjunnalla. Et kun tämä on kintolla peitattu, niin tämähän on tosi puhtaan näköistä, että ei ole vielä mitään, eikä ole hirveä tautipainekkaa, kun on näin kuivaa. Tuulari on tosiaankin kyllä erittäin hellävarainen ratkaisu, että se on nähty nyt monien vuosien aikana sinänsä, että se ei oikeastaan vaalenna niin kuin hyvissäkään kasvuolosuhteissa. Nythän kasveilla on enemmän vahakerrosta ja periaatteessa siinä mielessä tarvitaan aine, joka menee siitä lävitse, että saadaan hyvät tehot sitten. Mutta teho on erittäin hyvin näihin rikkoihin, mitä täällä on. Joo, ja kyllä nyt on ollut pari edellistäkin kasvukautta on ollut säiden kannalta tosi haastavia tällä alueella. Tuuleri on kyllä havaittu hyväksi. Joo. Niin sä tuossa sanoit, että yhden ruiskutuksen taktiikalla mennään, niin mitäs siitä oot ajatuksia? No, se mä meinasin pikkasen myöhästyttää sitä suojelutoimenpidettä ja Priaxori ajattelin litran laittaa sen takia, kun tämä tautipaine on aika pieni tässä, kun tämä on kintolla peitattu, niin tämä on tosi tervettä tämä kasvusto ja tosiaan kun tuulerin voi käyttää niin myöhään, niin aina. Se on niinku suunnitelmissa. Joo, kinto tosiaan antaa kyllä niinku korren kasvu alkuun vähintäänkin suojaa hyvin ohralla ja Fiksu veto siis sinällänsä se Priaxori ajaa nimenomaan siinä korren kasvu alussa, että on lehtimassaa, saadaan sitä tautiainetta jo siihen ja siinä on systeemiset tehoaineet, niin ne liikkuu hyvin uuden kasvun mukana. Ja tosiaan meillä on vähintäänkin 5 vuodelta koedataa siitä, että sillä käsittelyllä saadaan hyvin kilpailukykyinen tautitorjunta verrattuna moniin muihin ratkaisuihin, jotka olisi erikseen ajettu lippulehtivaiheessa. Joo. Jopa 0,75-0,8 annoksella niin päästään hyvin tuloksiin. No siinä voisi taas pikkasen säästää. Eli tosiaankin Priaxor on hyvä ratkaisu siihen T1-vaiheen tautitorjuntaan ohralla. Ja mitä täällä on nyt kuivaa Suomessa tähän alkukasvukauteen, voidaan sanoa myöskin, että fysiologiset hyödyt on yksi tekijä. Että Priaxor sisältää vahvan annoksen strobia. Käytännössä katsoen on todistettu, että se vihertää enemmän se kasvusto. Käytännössä katsoen tulee pikkusen pienemmällä vedellä toimeen. Se vähentää sen stressitasoa, etyleeni, kasvin vanhentavaa hormonia, tasot on pienemmät. Lisää antioksidanttien tuotantoa ja tehostaa myöskin NR-entsyymin tuotantoa. Käytännössä katsoen, että kasvi voi paremmin, sitoo enemmän hiiltä, hiilidioksidin vaihto lisääntyy ja saadaan isompaa satoa. Nyt on tutun näköistä syysvehnää edellisiltä videoilta. Joo, niin on, että nyt ollaan jo kasvussa aika pitkällä tässä. Että tälle on ajettu lannoitteita ja kasvinsuojelutoimenpiteetkin on jo tehty ja nyt odotetaan, että päästään puimaan. Eli tämä oli siis magnifiikkia. Kyllä, kyllä lajikkeena. Tuossa kun kaiveltiin tähkiä esiin, niin näytti, että tähkylöitä oli kaikissa kolmessa niin 18 kappaletta. Vaikuttaisi ihan hyvälle luvulle kyllä, että
Satoa pitäisi olla tulossa. Joo, kyllä, kunhan nyt kelit pikkasen inhimillistyisi, että ne sitten täyttyy ne jyvät kunnolla. Et se on. Mikä sulla oli esikasvina tässä? Tässä oli rypsi esikasvina. Että se on tietenkin esikasvin arvoltaan todella hyvä ja tämä on suora kylvetty tähän syksyllä. Ja talvehti tosi hyvin. Joo, sehän vaikuttaa tosi puhtaalle vielä taudeista. Että kun ollaan kuultu siis sinällänsä kommentteja, niin monesti on ollut, että siellä on ollut tuota pistelaikkua, jossa on huonompi viljelykierto ja kevennettyä muokkausta. Ja sitten syysvehnällä, niin mikä on yleinen tauti, niin syysvehnän harmaa laikku voi olla myös monesti aggressiivinen. Kyllä joo, ja tosiaan silloin ensimmäisellä, kun torjuin rikkakasvit, niin en laittanut mitään. Et kasvust oli niin puhtaita, että en nähnyt tarpeelliseksi laittaa siihen tautiainetta. Mutta olisiko tähän nyt vielä syytä boostaukseen pistää jotain? Niin, sikäli hyvä kysymys. Siis yleensä jos miettii, niin tähkälle käsittelyitä ja hyviä ratkaisuja on esimerkiksi siis Revytrex, Balaja tai Priaxor Powerpack. Mahtaako sulla olla jotain näistä esimerkiksi? No, tietenkin sitä pelkkää Priaxoria, mutta Revytrexia löytyy. Just. Mm. Se olisi hyvä ratkaisu, jos tekee tautitorjunnan sitten tähkälle. Niin. Joo, sitä pitää vielä sitten miettiä. Nyt tultiin tosiaan tänne mun öljykasvipellolle. Mulla on tänä vuonna poikkeuksellisesti tosiaan rypsiä viljelyssä, että monesti on rapsia, mutta nyt oli tämmöiset pellot, mitkä vähän myöhemmin kuivahtaa kylvökuntoon, niin ajattelin sitten, että rypsi olisi parempi. Tämä on tosiaan syntiaa ja tämä on taimettunut tosi tasaisesti ja hyvin, että poikkeuksellisesti muihin lohkoihin verrattuna, niin tämä on saanut kylvön jälkeen 16 milliä sadetta, mikä on varmistanut sen, että taimet lähtee tasaiseen kasvuun. Ja kylvettäessäkin niin kosteus oli tosi hyvä. Et tätä ei tosiaan tarvinnut ollenkaan kirppojen varalta ruiskuttaa, kun peittausaineena olen buteo, niin se on pitänyt kirpat tosi hyvin kurissa. Et nyt mä rikat on torjunut ja antanut vähän lehtilannosta ja seuraavaksi sitten varmaan juolavehnän torjuntaa ja vähän vielä lisää ravinnetta. Ravinnetta tulee annettua tälle. Tämä näyttää hyvältä, mutta on mulla semmoistakin öljykasvia, mikä ei ole kylvön päälle saanut sadetta, niin kyllä se on aika surkeamman näköistä. Että tästä tulee varmaan vielä hyvä. Öljykasvit onkin tosi hyvä lisä viljelykiertoon, että niillä on tosi hyvä esikasviarvo ja niistä hyötyy sitten pölyttäjät. Ja toivotaan, että seuraavassa jaksossa päästään ihastelemaan, että kuinka tämä rypsi täällä kukkii. Ja sitten ehkä toivottavasti on noi kerääjäkasvit ja saneerauskasvit ja muut monimuotoisuuskasvitkin itänyt, kun nyt on niin kuivaa, että ne on kyllä kylvetty, mutta epäilen, että hirveästi ei ole itäneitä siellä. Ja nyt tanssitaan vaan sadetanssia, toivotaan sadetta ja jatketaan kasvinsuojelutoimenpiteitä säätä tutkaillen. Nähdäänpä ensi jaksossa. Niin ja muistakaa yksi juttu vielä. Kannattaa seurata käytännön maamiehen ruutukisaa ja siellä Follow a Farmer joukkueen suoritusta. Mä oon joukkueen kapteeni ja mä voin taata, että kyllä meidän sato voittaa.